Nyt on vieraana nainen, johon presidentti Urho Kekkonen kirjoitti luottavansa kuin itseensä. Tervetuloa toimittaja ja tietokirjailija Maarit Tyrkkö. Kiitoksia. Huomenta. Niin olet kirjoittanut nyt toisen kirjan ajastasi presidentti Kekkosen rinnalla. Sen nimi on Presidentti ja toimittaja ja siinä on Urho Kekkosen 5 viimeistä vuotta presidenttinä. Kirja on nyt saanut paljolti kiittävän vastaanoton, mutta muun muassa meidän jälkiviisassa kyseltiin, että miksi vasta nyt? Niin, sitä minäkin ihmettelin. Katsoin sen myöhemmin ja siellä todella tämä Greta Karvala ihmetteli, että eikö sitä olisi voinut kirjoittaa 20 vuotta sitten. No mä haluan vastata tähän, että ei olisi voinut. Että tämä Maarit Tyrkkö, joka koki aikoinaan nämä tilanteet ja kirjoitti ylös ja muistiin, niin se oli niin nuori tyttö, että sen kyllä täytyy saada kypsyä ihan rauhassa kaikki nämä 40 vuotta. Että nyt oli se hetki. Minkä takia nyt on ollut se hetki? No silloin alussa jo aikoinaan päätin, että mä oon tekemisissä niin jännittävän ja kiinnostavan materiaalin kanssa ja ajan kanssa, kun ajattelee, että presidentti lähetti mulle meidän omaan yhteiseen arkistoon tätä materiaalia. Että sen materiaalin kanssa, niin jos luoja suo ja pääsen eläkeikään, niin sitten on oikea aika käsitellä sitä. Ja mä oon oikeastaan koko työurani harjoitellut tätä kirjaa varten, joka nyt on ilmestynyt. Ja aloitin sen kirjoittamisen silloin, kun jäin eläkkeelle ja niiden arkistojen purkamisen ja järjestämisen ennen muuta. Me kaivoimme Ylen arkistoja. Sinä et koskaan esittynyt Kekkosen kanssa julkisuudessa, vaikka suhteenne oli hyvin läheinen. Ja katsottiin, että löytyisikö sieltä jotain, eli vähän sellaista, jossa olisit sekä sinä että presidentti Urho Kekkonen. Ja katsotaan nyt, että mitä löytyi. Täällä tosiaankin tällaista kuvaa löytyy. Muistatko tilanteen? Vuosi Muistan 73. hyvin, joo. Vuosi on 1900... Tuolla sinä kurkistat tuolta Kekkosen takaa. Joo, huivi kaulassa. Niin. Joo, vuosi on 1973 ja se on syyskuu ja olin kuvaajan Maurits Hellströmin kanssa Laila Pullisen ateljeessa, kun Ilja Glasunov maalasi tätä kuuluisaa Kekkosen muotokuvaa. Tästä on toinenkin kiva klippi tästä tapahtumasta. Maalaustapahtumasta. Silloin kun kuva paljastettiin, niin siinä on presidentti ja Sylvi Kekkonen ja kun vedetään verho kuvan päältä, niin Sylvi Kekkosen ilme on aika hauska. Hän vähän pelästyy sitä naivia luonnosta, joka sieltä tulee esille. Sitä taideteosta. No tosiaankin olit koko tuon kirjan ajan presidentti Kekkosen kirjallinen avustaja, mutta olit paljon muutakin. Ystävä, välikäsi, lopulta jonkinasteinen omaishoitaja. Ja ennen kaikkea kuitenkin tuosta kirjasta nousee kuva siitä rakkaudesta, jota te tunsitte toisianne kohtaan, sinä ja presidentti Kekkonen. Ja sinusta näkyy, että edelleen noiden aikojen muistelu nostaa sinulla paljon tunteita pintaan. Mikä saa sinut liikuttumaan noista ajoista kaikkien näiden vuosien jälkeen? No jos ajattelee, että kaikki nämä vuodet on ollut niin kauan poissa ja arkistoissa ja sitten kun ne kaivaa esille, niin totta kai ne saa elämää. Ja elämä tulee nauhoista, äänistä, valokuvista ja kirjeistä. Ja ne on kyllä suunnattoman kauniita ne presidentti Kekkosen kirjeet minulle, jotka alkavat yleensä rakas Maarit. Mä en varmastikaan silloin nuorena toimittajatyttönä ymmärtänyt, mitä kaikkea nämä kirjeet voi merkitä. Ja nyt on tullut senkin aika miettiä uudestaan, missä on ollut mukana. Ehkä mä oon vähän kypsynyt tässä matkan varrella. Niin, että oletko nyt jotenkin niin kuin herännyt siihen rakkauden määrään, mitä teidän välillä oli? Kysyin untohämäläiseltä Nokikkain ohjelmassa, että oliko hyvä, että julkaisin nämä kirjeet vai ei. Ja että pitikö tämä kirja kirjoittaa, jotta tajusin, mistä oli kysymys. Ja hän vastasi, että niin se taitaa olla. Kyllä tämä on ihan totta, että nyt ne tunkee päälle sieltä. Ja kieltämättä niin ei ole paha olla. Tässä
kirjan kuvaamina vuosina niin Urho Kekkonen oli tavallaan kahden naisen loukussa. Vaimo Sylvi Kekkonen oli jo kuollut ja hänen rakastajansa, Kekkosen rakastaja Anita Hallama oli kuitenkin kuvioissa mukana. Ja Hallama puoliso Jaakko Hallama, diplomaatti, lähetti Kekkoselle silloin vuonna 1977 kirjeen, jossa hän kertoi, että kuinka vaikea asia hänelle tämä oma vaimon ja presidentin välinen suhde on. Ja nyt on käynyt niin, että tämä kirja on edelleen sinun hallussasi. Minkälainen tapahtumaketju tuosta Jaakko Hallaman kirjeestä lähti? No nyt me ollaan hieman kuumilla aiheilla ja kuumilla linjoilla, mutta mulla on se kirje edelleenkin. Muistaakseni juhannuksena sain sen 77 kirjepaketin. Siinä oli useampi kirje mukana. Siinä oli tämä Hallaman kirje, joka oli hänen kirjoittamansa presidentille. Sitten siinä oli presidentin vastaus Jaakko Hallamalle, joka oli käsin kirjoitettu. Ja siinä oli suljettu kirjekuori, jossa oli sitten myös kirjelappunen mukana. Ja se, mikä oli merkittävää, oli se, että presidentti antoi tarkat ohjeet, mitä minun tulisi tehdä tälle kirjepaketille. Ja ne ohjeet sanoivat, että kirjoita puhtaaksi se hänen luonnosvastauksensa, mutta kirjoita se niin, että tulee vähän lyöntivirheitä ja kirjoita koneella ja sillä tavalla, että jää sellainen mielikuva, että hän on sen itse kirjoittanut. Ja niin mä tein. Sitten oli ohje koskien tätä Jaakko Hallaman kirjettä, että säilytä se. Mitä tässä presidentin vastauksessa, jonka sitten kirjoitit, niin tähän Jaakko Hallaman kirjeeseen? Presidentin vastaus päättyi siihen, että hän pyysi anteeksi Jaakko Hallamalta sitä, että hän ei ollut aikaisemmin ymmärtänyt, että kysymys on näin vaikeasta asiasta. Ja hän päätyi siihen, hän kertoi, että hän on lähettänyt Anita Hallamalle kirjeen, jossa lukee: rakas Anita, kiitos, me emme enää tapaa. Ja meillä on kuvia myös presidentistä ja Anita Hallamasta. Niin, joo. Niin. Ja Anita Hallama omassa kirjekirjassaan kertoo saaneensa tämän kirjeen, että se on niin kuin vahvistettu hänen kannaltaan. Mutta jos sitten seuraa sitä, mitä presidentille elämässä sit eteenpäin mennessä tapahtui, niin hyvin pian ikään kuin Anita Hallaman taholta haluttiin unohtaa tämä tapahtuma. Hän soitti presidentille ja sanoi, että hän haluaa nähdä ja lukea ne kirjeet, jolloin presidentti saattoi aivan rehellisesti sanoa, että minulla ei niitä enää ole. Koska ne olivat sinulla. Koska ne olivat minulla. Presidentti yritti siis päästä eroon tästä suhteesta näillä kirjeillä, mutta se ei onnistunut. Minkä takia? No sitä varten kyllä pitää lukea tämä kirja. Mä en olisi halunnut kirjan alussa puuttua tähän Anita Hallama-asiaan ollenkaan, mutta presidentin keskusteluissa ja hänen arjessaan se aina pomppaa sieltä täältä esille. Me olimme, jos ajatellaan Anita Hallaman kanssa, hyvin erilaisia ihmisiä. Meitä ei voi verrata toisiinsa. Hän oli komea, edustava suurlähettilään vaimo. Varmasti olisi ollut naissuurlähettiläs, jos semmoisia vielä siihen aikaan olisi ollut. Ja minä olin pieni, nuori toimittaja, joka intohimoisesti kirjoitti muistiin kaikkia, mitä eteen tuli, ja teki toimittajan työtä ja keräsi materiaalia. Vielä tälle Greta Karvalalle sanoisin, kun hän ihmetteli siinä, että jälkiviisaissa, että nuori nainen ihastuu vanhempaan mieheen, jossa on valtaa, niin jos on kysymys toimittajasta, niin totta kai toimittajan täytyy olla aktiivinen ja vireä ja tarkkana, jos hän pääsee sellaiseen ympäristöön, missä on tapahtumia ja valtaa ja kiinnostavuutta. Kyllä minun ja presidentin yhteistyössä ja välillä on niin monta erilaista roolia ja kiinnostuksen kohdetta, että sitä ei voi pelkästään niin kuin nuoren naisen ja
vanhemman valtiomiehen. Ja teillä oli yhteiset kirjalliset projektit ja siitä kaikesta on nyt syntynyt tämäkin kirja. Se jääkö nyt mysteeriksi, miksi Kekkonen jossain määrin pelkäsi Anita Hallamaa ja miksi Anita Hallamalla oli niin vahva ote meidän presidenttiimme. Sä seurasit myös sitä, että kun Kekkosen terveys alkoi sitten Kekkonen alkoi voida heikommin ja hän kirjasi hyvin tarkkaan sinulle ja ilmoitti vielä sitten myöhemmin jälkeenpäin kaikki hänen terveydessään tapahtuneet muutokset. Milloin ensimmäisen kerran törmäsit tähän Kekkosen poissaolokohtaukseen ja mitä se tarkoitti? Millainen Kekkonen oli, kun hänelle näitä tuli? Presidentti itse huolestui omasta terveydestään. Hän kantoi vastuuta viranhoidostaan ja hän olisi halunnut jäädä Orimattilaan kirjoittamaan omia muistelmiaan kaikessa rauhassa, koska silloin muistelmat ovat parhaita, kun ne saa kirjoittaa itse. Milloin hän mietti? Hänhän siis mietti sitä, että luopuisi presidentin virasta. Milloin hän alkoi tätä miettiä? No kyllä se tapahtui jo ennen vuoden 1978 vaaleja. Mutta kysyt tästä, koska minä koin ensimmäisen kerran tämän poissaolokohtauksen, niin se tapahtui taas Laukaassa, kun olimme hiihtämässä ja presidentti oli hiihtänyt hieman pidemmän lenkin. Hän oli väsynyt ja sillä matkalla maaliskuussa niin hän käveli väärään suuntaan. Hän oli menossa pesemään hampaitaan, mutta hän käveli väärään suuntaan. Ja Rikke Sotamaan mukaan hän oli juomassa silmälasikotelosta. Tuli tämmöinen häiriö ja hän itse ihmetteli, että hän ei muistanut mitään siitä. Se ei kestänyt kauaa. Ja matkaa lyhennettiin ja sovittiin, että maanantaina on tutkimukset sairaalassa. Lääkärit huolestuivat siitä. Ja koska tämä oli mulle ensimmäinen tämmöinen, niin mä pelästyin kanssa, että mitä tässä nyt on tapahtumassa. Minkälainen presidentti oli näiden kohtausten jälkeen? Hän oli hyvin skarppi, ihan normaali itsensä. Se johtui aivoverenkiertohäiriöstä ja tutkimusten mukaan niin se ei vaikuttanut, että olisi tullut jotain jälkiä siitä tai tämmöistä. Se oli vanhuuteen ja aivoverenkiertohäiriöön liittyvä kohtaus. Hän oli hetken poissa, mutta sitten kaikki palautui entiselleen. Sitten kun Kekkosen tila huononi, niin jossain vaiheessa kävi sitten jo niin, että hän ei enää tunnistanut sinua ja sinäkin päästit irti tästä suhteesta, mutta olet pitänyt lupauksesi presidentille ja kirjoittanut kirjan siitä, millainen hän on ihmisenä. Millainen hän oli ihmisenä? Aikalaiset muistaa hyvin presidentti Kekkosen julkisen puolen, mutta tämä hänen normaali ihmisen puolensa, arkipuolensa, niin hän halusi ehdottomasti olla aivan tavallinen ihminen niin kuin sinä tai minä. Hän oli mielellään urheiluasussa ja hän rakasti lukemista ja sanoja ja lauseiden rakentamista. Hän oli ystävällinen ja huolehtivainen ja jos ajatellaan, että kun itse oli vetämässä näitä lukijamatkoja maailmalle ja jätin presidentille tämmöisen lehtiön, niin hän kiltisti kirjoitti joka päivä, mitä hänelle kuuluu ja mitä Suomeen kuuluu. Kiitoksia, Maarit Tyrkkö. Kiitos.